Hyvää huomenta. Tänään on mun eka kokonainen päivä täällä Kanadassa, niin mä ajattelin ottaa nyt teidät mukaan mun päivään tai päiviin. Mulla on tänään paljon hoidettavaa, niin lähdetään heti aamusta asioille. Kello on 20:08 ja kävin suihkussa ja mä syön nopeasti tosta Suomesta tuodun pikapuuron ja sit lähden heti ruokakauppaan, kun mulla ei ole mitään ruokaa täällä. Ja pitää ostaa ihan kaikki. Ja sit pitäisi käydä vielä pankissa. Pitäisi käydä Walmartista ostelemassa vähän siivousjuttuja. Ja 2:00 tänne on tulossa tämän asunnon välittäjä pitää näyttöä, niin siksi mä ajattelin nyt aamusta hoidella asiat, niin saan sitten iltapäivän levätä, jos väsähtää. Mä en eilen jaksanut vaihtaa lakanoita, niin mä ajattelin nyt heti laittaa nää pesuun, niin sitten ne ehtii vielä olla kuivausrummussakin ennen kuin se välittäjä tulee. Vähän kyllä jännittää, että toimiiks mun auto, mutta toivotaan. Hirveä pyykkivuori on nyt ja mä tulin eilen tänne. Tässä on mun gourmet aamupala, koska ei oo muutakaan. Nyt mä syön tän ja sitten lähdetään ruokakauppaan. Sain tuossa meikattuakin, niin pääsen sit heti lähteä. Kello on itseasiassa 8:46, niin mä oon tosi aikaisessa. Mä en tiedä, onks mulla pieni jetlag, niin sit mä oon näin pirtee heti aamusta. Mut mä kuitenkin valvoin 12. Kun viimeksi kun mä tulin Kanadaan, niin mä menin nukkua joskus 9:00 ja sit mä heräsin joskus 5:00. Niin nyt mä heräsin ekan kerran, no 5:00 ja 7:00 heräsin, mutta mä olin 8:00 ihan pirteä. Mä oon nyt kierrellyt täällä ja löytänyt oikeastaan kaiken ja mun kärry on ihan täynnä, kattokaa. Kotona teen sit ostosten esittely. Mä tulin nyt kotiin kaupasta, niin mä voisin näyttää mitä kaikkea mä ostin. Meidän parkkihallissa oli joku äijä pesemässä sitä lattiaa, niin mä en saanut ajaa autoa sinne, niin jätin sit tohon pihaan, mut mä tästä lähenkin sitten pankkiin heti kun mä oon purkanut nääni. Eli tässä on mun kaikki ostokset. Mä ostin tällaista salaattia, vanilja kreikkalaista jogurttia, sitten vähän salaatin kastiketta testiin, tomaattimurskaa, kauramaitoa, voita, perunoita, salaattia, sitten marjoja, peanut butter, sitten kanaa ja jauhelihaa ja sitten mä ostin myös tällaisia valmiskanoja, mistä voi tehdä vaikka salaattia, kalapuikkoi, ruokakermaa, fetaa, halloumia, juustoa ja kinkkua, leipää, takomausteita, juustoraastetta, tortilloja, parsakaalia, kananmunia, kurkkua ja tomaattia ja sitten vielä tonnikalaa. Ja nämä kaikki maksoi $152. Olette nyt jääkaapissa, mutta mä ajattelin nopeasti tästä pyyhkästä tämän jääkaapin, kun tää on kerrankin tyhjä. Nyt on ruuat jääkaapissa ja mä vähän tosta pyyhkäsin, niin näyttää tältä. Näillä pärjää tovin. Ja taas mennään. Nyt mä ajattelin mennä käymään pankissa. Mä haluaisin saada ton pankkikortin. Mut mä en tiedä, vois mä saada sitä, kun mä en oo kanadalainen. Ja mulla ei oo työviisumia. Eikä opiskeluviisumia. Mut yritetään. Se helpottais niin paljon, niin sitten mä pystyisin maksaa kaikki jutut itse. Mä oon muuten huomenna menossa asuntonäyttöön täällä. Itseasiassa tässä samassa talossa. Ois kiva, jos mä saisin sen kämpän. Jee, mä kävin pankissa, niin mä sain varattua ajan toukokuun 17. päivälle, että saan sitten haettua pankkikortin. Eka se kassatyyppi sanoi, että ei onnistu, kun mä oon turistina täällä, mutta sitten se meni onneksi kysyä vielä sen pomolta, niin saan sitten senkin hoidettua, niin pystyy makselemaan itse noita juttuja. Mut nyt mä ajattelin mennä Walmarttiin vähän ostelemaan siivousvälineitä ja katselemaan, mitä sieltä löytyy. Täällä mä oon!
Nyt on Walmartista tultu kotiin, kävin myös tankkaamassa auton. Ja mä näytän pikaisesti, mitä mä ostin siellä. Ostin tällaisen vedensuodatin kannun, koska toi hanavesi maistuu ei hyvältä ja sitä saa juoda. Mutta mä en vaan tykkää siitä mausta, niin ostin ton. Sitten pyykinpesuainetta, ämpärin ja mopin. Sitten pari lootaa mustikkaa. Sitten pakasten maissia ja vielä pakkaseen parsakaalia. Sitten mä ostin vielä ananasta suihkugeeliä ja yhden tällaisen puukon. Meillä on nyt varttia vailla yksi, niin mä ajattelin viikata nämä kuivausrummusta tulleet pyykit ja laittaa puhtaat lakanat. Ja tunnin päästä tänne tulee sitten se välittäjä pitämään näyttöä tässä kämpässä ja se tulee samalla moikkaa myös mua. Mä en voinut aamulla keittää kahvia, kun ei ollut kahvimaitoa. Niin ajattelin nytten keittää tällaiset lounaskahvit ja mä syön tossa leipää, koska mä teen ruokaa sit vasta sen jälkeen, kun se välittää lähtee täältä. Tässä on mun lounasleivät. Olisikohan mun kahvi jo tippunut? Mä olin tosiaan eilen illalla ekoissa treeneissä heti tolleen matkustuspäivän päätteeksi. Ja treenit meni oikein hyvin, mutta oli aika rankkaa. Mut nyt meillä on sitten 3 päivän vapaa. Eli sunnuntaina sitten seuraavan kerran treenit. Mun kahvi on tippunut. Suomalaista kahvia suomalaisesta mukista. Ihanaa kyllä, kun ulkona paistaa aurinko. Se välittäjä kävi täällä vähän jutskaamassa mun kanssa. Ja lauantaina tulee sit joku kattelee tätä kämppää. Toi on ollut kyllä ihana avulias. Se on etsinyt mullekin kämppiä ja lupas suositella mua tolle toiselle välittäjälle, kenen kämppää mä menen sit huomenna katsomaan. Toivottavasti saan sen, koska se on tästä talosta ja 8-kerroksen kulmakämppä, niin se on ihan supermagee. Seuraavaksi mä ajattelin ottaa tosta mun parvekkeen kaiteesta noin jouluvalot pois. Koska mä anyways muutan 1.6. tästä pois, niin otan ne valmiiksi sieltä sitten. Ruveta valmistamaan lämmintä ruokaa, kello on nimittäin 4 ja tässä menee joku tunti. Mä tuossa vähän editoin videota, niin teen tällaista perunatakovuokaa. Nyt on käytössä Fiskarsin kuorimaveitsi, ai että, ja ostin kaupasta tällaisen hienon puukon. Niin, toi meidän vanha oli nimittäin niin huono. Tää on sentään vähän parempi. Sitten laitetaan sinne vähän ruokakermaa. Mä ajattelin laittaa vähän tällaista tomaattikastiketta. Sitten vielä vähän maissia tänne. Ruoka taitaa olla valmista. Mä laitoin tuohon päälle vähän sellaista Tex-Mex-juustoa. Tässä on mun päivällinen. Mä otin siihen vähän tuota eiliseltä jäänyttä supin salaattia ja sit mun takovuokaa. Kello on nyt 6:15, niin mä ajattelin hetken tässä ottaa iisiä. Mä sain just editoitua ton edellisen videon, niin lataan sen tänne. Ja ihan hetken tässä hengähdän. Mä ajattelin vielä tossa illalla rullailla ja venytellä,
Mä en varmaan tänään enää jaksa mennä kävelylle. Mulla on tullut kuitenkin melkein 10 000 askelta, kun mä oon tässä käynyt ties missä. Mut huomenna vois sit mennä heti aamukävelylle. Mä löysin Suomen lentokentältä tällaisia Geisha Caramel ja Sea Salt. Niin ostin tällaisen suklaarasian. Niin nää on ihan superhyviä. Mä en oo ennen syönyt näitä. Nää tuli myyntiin varmaan silloin, kun mä asuin jo täällä. Mä lähdin nyt siirtämään mun autoa tosta tien varresta parkkihalliin, koska mä en halunnut jättää sitä yöksi tuohon tien varteen, niin ajelen nytten parkkihalliin. Kiersin tästä pienen lenkin. Kello on 8:20, niin mä ajattelin vähän rullailla ja venytellä vielä tähän illan päätteeksi. Pieni iltapala. Tässä on kreikkalaista jogurttia, mysliä ja sitten marjo. Kello on nyt 9, niin mä syön tän ja mä aloin katsoa Netflixistä leffaa, niin mä katon sitä samalla. Ja sitten varmaan mä en jonkun ajan päästä jo nukkumaan. Hyvää huomenta. Mä oon täällä Ampalan tekopuuhissa. Kello ei ole vielä edes 8. Musta tuntuu, että mulla vähän on jetlag, kun mä heräsin joskus 5:00 eikä väsyttänyt yhtään. Kello on 9:30, niin mä lähden kävelylle. Mä menen nyt heti aamusta, niin sitten mä voisin sen jälkeen venytellä. Ja mulla on muitakin suunnitelmia tälle päivälle, niin eihin sit tekee kaikki. Mun tässä käy terotuttaa luistimet, eli mun tää soittaa sinne, että ehtiiks ne terottaa ne. Ja sit mulla on 4:00 asuntonäytty tässä samassa talossa. Kävelyllä käyty. Mä kävelin 41 minuuttia ja 4 kilsaa. Nyt vähän vettä ja mä ajattelin rullailla ja venytellä. Ja sit voisin soittaa sinne luistinten terotuspaikkaan. Mä varasin itselle luistinten terotuksen tuohon parin tunnin päähän. Mä ajattelin sitä ennen vähän siivoilla täällä. Mä aloitan noista keittiön kaapeista ja laatikoista, käyn ne läpi ja järjestelen.
menin nyt erottamaan luistimia. Täällä on aivan ihana sää ja superlämmintä. Nyt on käyty luistimet terottamassa ja mä tein mun pateille vähän lisää tilaa noihin uusiinkin luistimiin. Ja nyt mä ajelen kotia ja ajattelin syödä. Mulla on sitten parin tunnin päästä asuntonäyttö ja mun teammanager tulee siis mun kanssa sinne, niin saadaan sitten selvyys kaikkiin asioihin. Täällä kaikki aina osaa englantia. Mä kävin katsomassa mun teammanagerin kanssa sitä kämppää tuolla kasikerroksessa ja se oli siis aivan täydellinen. Se on pienempi kuin tää, siinä on yksi makkari ja sitten vähän pienemmät kaikki nämä oleskelutilat. Mutta se oli tosi valoisa, siinä oli enemmän ikkunoita ja siinä oli söpöpien keittiö. Ja mä saan nyt tässä viikonlopun aikana sitten tietää, että saanko sen vai en. Ja jos saan, niin 1.6. olisi sitten muutto. Olisi varmasti helppo muuttaa tässä talon sisällä, kun mulla ei ole hirveästi huonekaluja. Että sohva ja sänkyä, lipasto ja sitten kaikki tällainen irtotavara. Mutta nyt sormet ristiin, että mä saisin ton kämpän. Se oli aivan ihana. Tulin nyt tekemään välipalaa kautta päivällistä. Kello on 6. Mä paistan kananmunia ja teen leipää. Pakko näyttää teille mun lempimauste, mitä mä oon täältä löytänyt. Se on tällainen, missä on paprikaa ja valkosipulia. Ihan tosi hyvä. Etenkin tälleen kananmunissa. Siinä on mun kananmunaleivät. Mä ajattelin olla loppuillan ihan vaan tässä sohvan nurkassa. Mä katon Disney Plusasta sellaista sarjaa kuin Army Wives. Ja teki mieli suklaata, niin mä syön vähän tällaisia. Mutta ei mitään ihmeellistä enää. Mä tässä just luin Jodelia ja siellä oli taas keskustelua musta. Niin keskustelua siitä, että miksi mä menin yksityisellä hammaslääkäriin, niin ihan sen takia menin yksityisellä hammaslääkäriin, kun jos mä olisin ottanut julkiselle ajan, niin se olisi mennyt johonkin monen kuukauden päähän, niin mä en olisi saanut hoidettua mun hampaita kuntoon, niin oli vähän pakko mennä yksityiselle. Mä voisin nyt sanoa teille heipat. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Ja kommentoikaa ihmeessä, jos teillä on jotain toiveita, millaisia videoita haluaisitte nähdä täältä Kanadasta. Niin mä voisin parhaani mukaan niitä toteutella sitten. Mutta me nähdään sitten taas pian uuden videon parissa, joten siihen asti heippa!